Lasta odottava vanhempi käy odotusaikana läpi pitkän prosessin ajatustensa kanssa. Odotusaikana vanhempi käsittelee erilaisia tunteita, sekä positiivisia että ristiriitaisia. Raskaus ja vanhemmaksi tuleminen on yksi elämän siirtymävaiheista. Yhteistä kaikille siirtymävaiheille on jonkinlainen identiteetin muuttuminen. Ihminen on siirtymävaiheissa vastaanottavaisempi, joustavampi ja herkempi kuin muulloin. Lasta odottava pari on matkalla vanhemmaksi. Siirtymävaihe odottavasta vanhemmasta vastasyntyneen vauvan vanhemmaksi voidaan jakaa 3 vaiheeseen. Ensimmäistä vaihetta kutsutaan sulautumis- eli fuusiovaiheeksi. Tässä vaiheessa vauva koetaan kiinteästi äidin kehoon kuuluvana osana. Sulautumisvaiheessa odottavan äidin tarkkaavaisuus kohdistuu sisäänpäin. Univaikeudet, väsymys ja pahoinvointi ovat tavallisia oireita alkuraskaudessa. Fyysiset raskausoireet saavat naisen kiinnittämään huomiota itseensä ja kääntymään sisäänpäin. Alkuraskauden väsymys ja lisääntynyt unentarve vähentävät odottavan äidin sosiaalisuutta. Odottavalla äidillä on korostunut tarve lepoon ja omaan rauhaan, mikä auttaa häntä keskittymään sisäisiin asioihin. Odotusajan väsymys ei ole vain fyysistä, vaan raskauden käynnistämä psyykkinen prosessi. Odottava vanhempi alkaa monesti huolehtia itsestään ja samalla vauvastaan tavallista enemmän. Raskauden sulautumisvaiheessa odottava vanhempi alkaa usein muistella omaa lapsuuttaan ja pohtia, millaiset vanhemmat hänellä itsellä oli lapsuusiässä. Sulautumisvaihetta seuraa eriytymis- eli differentaatiovaihe. Tämä eriytymisvaihe käynnistyy raskauden toisella kolmanneksella, kun odottava äiti alkaa tuntea sikiön liikkeet ja myös puoliso pystyy tuntemaan sikiön liikkeet äidin vatsan päältä. Raskauden keskivaiheessa vauva alkaa tuntua todellisemmalta ja odottava vanhempi tekee eroa vauvan ja hänen itsensä välillä. Tässä vaiheessa hän pystyy olemaan jo vuorovaikutuksessa mielikuvavauvansa kanssa. Syntymättömän vauvan kasvun ja kehityksen seuranta ja havainnollistaminen auttavat mielikuvien muodostamisessa. Tieto siitä, mitä vauva tekee kohdussa, vahvistaa mielikuvia vauvasta. Raskauden viimeistä vaihetta kutsutaan eroamis- eli separaatiovaiheeksi. Vauva syntyy vanhempien ajatuksissa, tunteissa ja mielikuvituksessa jo kauan ennen vauvan syntymää. Tässä vaiheessa odottava vanhempi on valmis kohtaamaan todellisen vauvansa. Tulevat vanhemmat voivat raskausaikana olla keskenään eri vaiheissa kiintymyssuhdeprosessissa. Raskauden fyysinen läpikäyminen auttaa naista mielikuvatasolla. Joskus mielikuva itsestä vanhempana voi konkretisoitua kunnolla vasta vauvan syntymän jälkeen, etenkin puolisolla, joka ei käy raskautta läpi fyysisten kokemusten kautta. Vauva alkaa kiintyä toiseen ihmiseen heti syntymän jälkeen. Aluksi vauvan vuorovaikutusta ovat itku ja imeminen. Kehityksen edetessä vauva oppii katsekontaktin, hymyilyn, ääntelyn ja seuraamisen. Vauvan ensimmäinen sosiaalinen suhde on hänen syntymän jälkeinen perheensä. Tätä välttämätöntä suhdetta kutsutaan kiintymyssuhteeksi. Syntymästä lähtien aivot ja mieli kehittyvät ympäristöstä saatujen kokemusten ja läheisten ihmissuhteiden perusteella. On erilaisia kiintymysmalleja, jotka opitaan syntymästä lähtien toistuvissa vuorovaikutustilanteissa vauvalle merkittävien läheisten kanssa. Vauva tarvitsee ympäristön, jossa asiat tapahtuvat johdonmukaisesti ja jossa vauvan tunteisiin ja tarpeisiin vastataan. Näin vauva kiintyy turvallisesti vanhempaansa. Vuorovaikutuksessa on lämpöä ja rakkautta, tunteista puhutaan ja niiden tarkoituksesta kerrotaan. Tuoksut, ihokosketukset, kuulohavainnot ja rintaruokintaan liittyvät tuntemukset yhdistävät vauvaa ja vanhempia ensimmäisten viikkojen aikana. Vauvan itku saa vanhemman lähestymään vauvaa ja ymmärtämään itkun aiheen. Syöttäminen, vaipanvaihto ja leikkihetket jättävät vauvan mieleen muistijälkiä. Näiden toistuvien tilanteiden kautta vauva oppii luottamaan vanhemman saatavilla oloon ja tunneside vahvistuu. Turvattomasti kiintynyt vauva kasvaa ympäristössä, jossa vanhempi ei reagoi vauvan hätään, tunteiden ilmaisuun tai reagointi on epäjohdonmukaista. Tämä voi johtua esimerkiksi vanhemman kiireestä tai masentuneisuudesta. Vauva kokee, ettei hänen tarpeisiinsa vastata. Jos turvattomassa tai pelottavassa tilanteessa vauvan itkuun ei vastata tai vanhempi osoittaa paheksuntaa, voi vauva oppia hätätilanteissa olemaan passiivinen ja syrjään vetäytyvä. Jos vauva on luonteeltaan haastavampi tai helposti ärtyvä,
vanhemman vähäinen herkkyys vauvan tarpeille on haitallisempaa kuin jos vauva on temperamentiltaan helposti rauhoittuva. Kiintymyssuhteen muodostumisen esivaihe kestää noin 12 viikon ikään. Vauva ei juuri tee eroa ympärillään olevien ihmisten välillä. Vanhemman kasvoista ja niiden ilmeistä tulee vauvan voimakkain tunneärsyke. 2 kuukauden iässä vauva alkaa kiinnostua ympäristöstään ja vauvasta tulee sosiaalisempi. Vauvan on tärkeää kokea olevansa kahdenvälisen vuorovaikutuksen toinen osapuoli. Vanhemman tehtävänä on vastata vauvan tunnetiloihin, innostua yhdessä innostuvan kanssa, mutta myös ymmärtää, milloin vauva tarvitsee lepohetken. Oman itsensä löytäminen tapahtuu vauvalla toisen ihmisen kautta. Tämä edellyttää vanhemman kykyä uppoutua vauvan maailmaan. Jos vanhemman kasvot ovat ilmeettömät, vauva ei löydäkään niistä itseään ja menettää mahdollisuuden vuorovaikutukseen häntä ympäröivän maailman kanssa. Kehittyvän kiintymyssuhteen vaihe ulottuu 3 kuukauden iästä noin 6 kuukauden ikään. Vauva on kiinnostunut muista ihmisistä, mutta ei vielä vierasta. Reaktiot vanhempiin ovat kuitenkin selvästi innokkaampia kuin muihin ihmisiin. Vanhempi tunnistaa vauvan viestejä ja ymmärtää hänen viestiensä merkityksiä. Vanhempi peilaa ja osoittaa positiivisia tunteita vauvaa kohtaan. Myös sopiva äänenkäyttö on tärkeää. Vauvan näkökulmasta vanhemman ennakoitavuus on keskeistä. Se ei tarkoita, että vanhemman tulisi reagoida täsmälleen samalla tavalla jokaisella kerralla, vaan että erot eivät ole kohtuuttomia. On tärkeää, että jokainen vanhempi luo oman suhteensa vauvaan. Vauvan hyvinvoinnin perusta on hyvinvoiva vanhempi, joka jaksaa olla aidosti läsnä ja kiinnostunut vauvasta. Pidä huoli omasta jaksamisestasi. Jos olet huolissasi mielialastasi tai siitä, miten jaksat hoitaa vauvaasi, keskustele esimerkiksi neuvolan terveydenhoitajan kanssa.